Mä oon Anneli Rikala, mulla on tilitoimisto nimeltään Laskenta EA ja toimin tuolla Sikkilän kylällä ihan koko Etelä-Suomen asiakaskuntaa palvellen. Mulla on aika pitkä kansainvälinen kokemus, että mua ei ihan hirveästi yllätetä millään asioilla, mikä liittyy laskentaan ja taloushallintoon. Ennen yhteistyötä arjessa oli haasteita erityisesti tietotekniikan kanssa ja tämmöisten tietoturvan kanssa ja ohjelmistojen kanssa ja niiden rakenteiden kanssa, kun niitä itse yritti tehdä, niin ne ei ollut ihan oikein. Halusin etsiä ratkaisua, koska en osannut itse tehdä asioita. Siinä vaiheessa, kun saatiin nämä tiedostot ja sähköpostit ja kalenterit kaikki yhteen paikkaan, niin siis miten helppoa elämä on ollut sen jälkeen ja miten tehokasta ja miten upeasti se on toiminut, että on voinut keskittyä ihan omaan työntekoon. Käyttöönotto sujui tosi hyvin, vaikka aikataulupaineita olikin siinä ja koneet teki paljon töitä, mutta toisaalta oli huojentavaa tietää, että oli kiinteä hinta ja se hinta ei muuttunut siinä matkan varrella. Että homma hoitui erittäin hyvin. Arkea eniten helpottava muutos on ollut se kalentereiden synkronointi läppärille ja kännykälle, mikä oli merkittävä parannus vanhaan. Nyt tuntuu siltä, että IT-ympäristö on kunnossa, se on turvallinen ja kaikki on tallessa, kaikki on hyvin. Yhteistyö Miikan kanssa on toiminut erittäin hyvin ja hän ymmärtää niitä ei-IT-ihmisen sanoja, että siitäkin iso kiitos.